Tykätkää ja tilatkaa! Älä yritä perustaa zippareita. En tahdo seuraajia. Eli 2 ananaspiirtelöä ja ekstra tyhjää. Anteeksi nyt vaan, mutta hedelmätoimituksen piti tulla tunteja sitten. Tiedäthän sen sanonnan. Parempi myöhästyä kuin altistua vaaralle. Fifin suussa sulavien hedelmien lentotoimituspalvelu. Meillä jokainen toimitus on sulava. Ohoho, jonkun pitäisi opettaa nämä Pegasukset lentämään. Ei, en todellakaan ikinä. Tämä on SIIPI. Superihana ilman painovoimaa instituutti. Siis lentokoulu? Paremminkin 1 päivän lentokurssi. Kuulin, että se on akatemia. Onko tämä lentoyliopisto? No, ihan sama. Aloitetaan vain. Kuka tietää, mikä on kaksoisrulettikäännös? Oh, minä tiedän räpyttelyn. Zip. No mitä? Se on sitä, kun liikuttaa siipiä ylös ja Et alas. sinä, Windy. Aloitetaan jostain helposta. Vaikkapa esteradasta. Esteradasta. Ei täällä ole. Mitä? Mistä tuo tuli? Sinun vuoro, kapteeni! En ole kapteen! Selvä. Katsokaa nyt tarkasti. Helppoa. No, kuka yrittää ensin? Selvä. Antaa mennä, Thunder. Tästä tulee vielä pitkä päivä. Päivänkakkara! Pahin pelkoni! No niin. Seuraava. No, teillä oli kivempaa kuin minulla. Onnea vain. Reippaasti, Severina. Älä luovuta. Älä luovuta. Älä luovuta, älä luovuta, älä luovuta. Kiitti, isi. No niin, kuunnelkaa. Saan teidän ilmaan, olkoon vaikka viimeinen tekoni. Ennen 5. Päivä loppuu silloin. On Windy! No niin, Daisy! Ollaan kavereita! Kadetit! Aamulla olitte kuin maaponit, joille oli liimattu siivet selkään. Oi. Nyt olette ilmojen kapteeneita. Nyt saa heittää hattuja. Zip, se oli upeaa. Olet lahjakas.
lahjakas. No, olihan se kyllä aika kivaa. Kuule, taidankin perustaa sen lentokoulun. Kun ravut lentää.